No niin, ja nyt me ollaan löydetty täältä Salkkaristudioilta meidän vanha tuttu Jasmin Hamid. Moikka, moi. Sä olit meillä Lähiradion puolella haastattelussa tuossa helmikuussa, niin mitä sulla on sen jälkeen kuulunut? Vaikka mitä kuule, tässä oli kesäloma välissä ja olen ehtinyt lomailla ja nyt meillä alkoi sitten tuossa 4 viikkoa sitten työt uudelleen. Kesällä kävin näyttelijätyön kurssilla ja otin laulutunteja ja urheilin ja kävin katsoa kesäteatteria ja perusmökkeilyt tietty siihen vielä päälle. Mä luin jostain lehdestä, että sä olisit juossut maratonin. Oliko näin? No mä oon juossut puolimaratonin, mutta sekään ei mennyt hirveän hyvin, että otan vaan kuule seuraava kysymys sieltä paperista. Että se ei ole niinku tämmöinen kivo juttu, mistä voidaan puhua. Niin, mä tykkään kyllä tosi paljon juosta ja urheilla, mutta niinku sinä päivänä täytyy sanoa, että jotenkin kaikki meni vähän niinku pieleen. Että siihen kyseiseen juoksuun mä en ole tyytyväinen. Että. Mutta ehkä sit ensi keväänä sä voit kysyä tämän kyssärin uudestaan, niin sitten me voidaan turista siitä puoli tuntia. Katoit sä Salkkareiden kesäuusintaa nyt kesällä, kun on pyörinyt koko kesä, niin kerkesitkö katsomaan? Mä taisin katsoa jonkun yhden jakson puolikkaan. Ja täytyy sanoa, että siinä on itse asiassa valtava ero, miten, tai niin, se oli yllättävän iso se ero, että miten kun nykyään kuvataan HD:lle ja sen takia sitten vähän valaistuskin on erilaista, niin se oli yllättävän erinäköistä se kuva. Et siihen mä ehkä kiinnitin niin kuin eniten huomiota. Oliko surkeampaa sitten kuin nykyään? No ei se nyt ollut surkeampaa, mutta oli se erilaista. Ja onhan niin kuin, et näköjään niin kuin tekniikka menee niin nopeasti eteenpäin, että vaikka ne on hirveän vanhoja jaksoja, niin kyllä ne kuitenkin, kyllä siinä on niin kuin kuitenkin eroa siihen, miltä sarja niin kuin tänään näyttää. No, millä mielillä sä palasit lomalta takaisin tekemään Salkkareita? Oliko hyvä fiilis vai semmoinen, että ei vielä, olispa vielä lomaa vähän aikaa? Oli tosi hyvä fiilis. Se oli hassu, kun jutteli joidenkin kavereiden kanssa, jotka oli silloin, että oh no, että parin päivän päästä alkaa työt. Ja mä olin taas jotenkin, että no voi vitsi, että mä en malta odottaa, että ne alkaisi. Että tietenkin varmaan osa syö myös se, että se tauko oli pitkä 2 kuukautta. Että siinä ehti niin kuin jo lomailla. Mutta kyllä musta kuitenkin tuntui silloin kesälläkin, varsinkin sen ekan kuukauden jälkeen, alkoi ihan niin kuin ikävöidä töitä ja alkoi kaivata työkavereita ja tätä touhuu täällä. Ja tuntui, että elämästä puuttuu jotain. Että kyllä tämä kuitenkin antaa sen verran sisältöä ja nautintoa elämään niin kuin, ehkä sitten eri tavalla kuin jonkun muun työ. Että kyllä mä tästä aidosti tykkään. No miten sä oot kerennyt nyt rentoutua kesän aikana muuta kuin urheilemalla? Oot sä mökkeillyt tai jotain tämmöistä? Joo, oon mökkeillyt. Sitten mä oon käynyt Lintsillä ja Särkänniemessä ja aika tämmöisiä perinteisiä kesäjuttuja. Joo. No, miten sitten sun oma roolihahmos Katariina Mäkelä? Niin nyt jäi aika jännää kohtaa sitten kesän, kun alkoi kesätauko, että Miika, eli Katariinan entinen miesystävä, lukitsi Katariina johonkin häkkiin, niin millä fiiliksillä nyt sitten oot ollut, että onko ollut vaikea paljastaa, että mitä nyt jatkossa sitten tapahtuu, kun sähän jo tiedät tapahtumat? On ollut vaikea olla paljastamatta. Tosi kiva oli tehdä häkkikohtauksia, ei se kuulostaa kauhealta, mutta siis se oli mielenkiintoista ja koko toi niin kuin Katariinan tosi pitkä juoni kuvio ja sen kuljetus ja miten siinä aikana sai heittäytyä tosi laajasti erilaisiin tunteisiin ja niin kuin, et pääsi oikeasti niin kuin näyttelemään, niin se on ollut huikeeta ja mä en valitettavasti saa oikein mitään kertoa, mutta ehkä mä voin sen sanoa, että ihan niin kuin viikossa tämä koko kuvio ei ratkee. Että kyllä tässä saadaan vielä jännittää pidempään, että miten Katariinan käy. Okei, semmoista sitten odotellessa. No seuraavaksi sitten kyselen, että mitä sä haluaisit vielä saavuttaa sun näyttelijän urallasi? Että haluatko olla koko loppuelämässä Salkkareissa vai haluatko sä vielä jotain? Paljon varmaan haluat kaikkea muutakin vielä, mutta mikä on nyt tällä hetkellä semmoinen, mitä haluaisit tehdä Salkkareiden niin lisäksi? No mä vasta 3 vuotta sitten teatterikorkeakoulusta valmistuin, että kyllä mä varmaan vielä jo toivon saavani niin kuin jotain niin sanotusti saavutettavaa vielä lisäksi. Mä oon kyllä viihtynyt täällä tosi hyvin ja tää on ollut aivan mahtavaa, ylittänyt kaikki mun odotukset ja
reilu kaksi vuotta on mennyt aivan kuin siivillä ja mielelläni olen täällä vielä pitkään, että on ollut ihanaa. Mutta niin, tässä on kuitenkin yli 40 vuotta siihen eläkeikään, että voi olla, että ihan 40 vuotta, en tiedä tehdä sarjaa niin pitkään, että se voi olla, että siinä täytyy sitten muutakin keksiä. Se, mitä mä ehkä toivon tulevaisuudelta ja mun uralta on niin kuin monipuolisuus, että haluaisin tehdä sekä TV:tä että teatteria, kesäteatteria, musikaaleja, spiikkausjuttuja, kuunnelmia, esiintymiskoulutusta, mitä vaan. Et kun on näin niin kuin kuitenkin alkuvaiheessa uraa, niin tuntuu, että on vaan tosi kiva, että pääsis tekemään sitä työtä ja pääsis tekemään monipuolisesti. Se olisi kiva. Kiitoksia Jasmin sulle. Kiitos.